Miksi vasemmisto vaikenee? Olemme huomanneet, että oikeisto Alexander Stubbin johdolla ajaa rakenneuudistuksia rakenneuudistusten perään ja vasemmisto vaikenee. Miksi vasemmisto ei aja rakenneuudistuksia, demokraattisia rakenneuudistuksia? Sehän on vasemmiston pitkä perinne. Voisimme esimerkiksi ajaa kansalaistakuu-järjestelmää, siis takaisimme kaikille joko palkka, opinto tai perustulon, aina ja kaikkialla oman elämäntilanteeseen sopivana kokonaisuutena. Se olisi vasemmiston perinteen jatkamista. Siis demokraattisia rakenneuudistuksia vasemmiston listalle. Kiitos.